Keskity siihen ajamiseen, hyvä herra. Ei tässä pysty kaikkeen keskittymään samalla. No niin, tervetuloa. Tänään meillä on haasteltavana Gabriel Haratani. Ei vaan tervetuloa uuden vlogin pariin. Mun kolmas vlogi, mikä tää on. Katsotaan taas kuinka kauan mun pitää kuvata, että mä saan tästä edes 5 minuutin videon, mut mihin ollaan tänään menossa? No tänään me ollaan menossa GCS tai CGS lukkopaininkisoihin. Joku 3 kirjaimen lukkopaininkisoihin tuolla Sörnäisissä. Ja mä kisaan siellä ja katsotaan, että miten mennään. Siellä on hyvä oma painosarja. Siellä on paljon kaiken näköisiä hauskoja vastuksia. Kyllä. Paljon varmaan tuttuja tää. Joo, paljon tuttuja naamoja ja tälle. Mennään vähän painimaan. Paitsi mä en painimaan. Se on mä en voi sanoa nyt kun niin. Niko pakotti mut tähän vlogiin. Gunpointed. Nyt mun koko maine lähtee tän vlogin mukana. Mut cancellataan. Minut myös nyt valitettavasti. Muistakaa, että kun mietitte, että mitä Niko sanoo, niin Niko on pakottanut mut tähän. Joo. Siinä on jotain tuskafestarityyppejä ja mä vein eilen johonkin pimeän taksikeikon. Ai. Joku tuli koputtaa mun oveen. Haluatko ettää pitää mäkeä? Siis mä olin paljon tarjoat. Anto 20. No okei. Mä ilmoitan sut kyllä verottajalle nyt. No vittu, ei ilmoita pois. Hienosti. Täällä meillä on Crestin edustajia. Miten meni? Ihan hyvin meni. Ihan hyvin? Joo. Ihan hyvin? Joo, tuli kultaa vitsi. Shama. Crest motherfucker. Onneksi olko, mikä fiilis? Ihan hullu fiilis. Hito väsy. Kaikki tietää mitä mä aion yrittää. Killistä. Ja kaikki suoraan menee tiedäksä puolustaa se, mutta fuck it, se on mun juttu. Kukaan ei pääse irti siitä. Hyvä. Takardi. Kaikki rinkeleitä muut. Let's go! Go, Ryan! Painikisat oli mun osalta siinä. Mr. Haratanihan sai 3 hyvää matsia, pari hyvää suoritusta ja 1 vähän huonompi suoritus. Sitten meillä oli vähän muuta edustusta, sieltä tuli pari kultamitalia. Ja hyvä meininki tuolla. Mä joudun vaan lähtenyt vähän aikaisemmin. Mulla on siskon synttäridinneri ja sinne seuraavaksi. Sitten tehtiin nopea fit-checki. Aina pitää testaa, että is the fit fightable. Jos jotain keissejä tulee tuolla, niin pitää olla valmiin. No niin, nyt on juhlat juhlittu ja kyllä tuli safkattua taas sen verran, että Menin kotiin ottaa pikku ruokalevon, mutta ei vittu, heti joutuu lähteä hommiin. Shama. Lähti Jaakobin kanssa. Kerje rahaa. Tekee flyys. Juu. Näette sit myöhemmin mikä juttu. Me tehdään flyys. Yes, mennään. Let's go. Kerro sun päivästä jotain. Eritellään jotakin, niin ei tarvitse nousta tästä autosta. Juu, no Joo. mulla oli semmonen fiilis, että mä en jaksa tehdä tänään mitään. Ja semmonen fiilis, että mä en jaksa puhua kellekään. Ja mulla on edelleenkin semmonen fiilis. Mä pakotin itteni tulee ulos, koska meidän on pakko tehdä rahaa tätä reissua varten. Ei tiedä siitä reissusta vielä, mutta kohta ne tietää. Ei mitään. No anyway. Pakotin itteni tuleen tänne ulos. Ja sitten me aletaan kohta nyt pälättää Nikon kanssa tuolla randomille ja päästään pois tosta. Social battery recharge out of, Mikä onkaan, anxiety, whatever. Mistä toi runkkaa vielä pitkiä? Käykää jengi koittaa. Menette vaan kadulle. Puhutte ihan random paskaa vaan jengi. Joo. Siis ihan vitu random. Siis
mitäköhän, siis niinku esimerkiksi sä vaan kävelet kysyllä random äijältä mango vai banaani. Tai sit sä voit ottaa jotain kehua, että äijällä on vitu hienot kengät tai jotain. Esimerkiksi. Tai onks toi mäkkäri auki vielä tuolla? Onks siellä lössiä paljon? Paljon kelloa. Paljon kelloa. Mut se vaan opettaa sellaista, että ketään vittu kiinnostaa. Ei oikeesti. Sitten uskallatte pojat joskus puhua tytöille. Me ei uskalleta vieläkään. Treenataan, shaama. No niin. Venä. Otetaan nyt kolikoitkin venä. Eikö niin täälläkin venä? Täällä. Japadabadoo. Pari päivää on kulunut. Eletään maanantai-päivää. Mulla on tässä muuttohommia. Musta tulee koditon. Mulla on siis oli semmonen puolen vuoden soppari tohon kämppään, missä mä olin ja nyt on noit reissuhommia tulossa sen verran mielessä, että en oo ottanut vielä uutta kämppää. Niin vien kamat alkuun nyt vähän minne sattuu. Ja sit katsotaan, jos mä otan jonkun City-varaston tai jos mä otan uuden kämpän tai miten tässä nyt sitten taas lähtee rakentumaan. Ja on kyllä, noin muuttohommat on niin perseessä. Mä en tiedä, mä muutan niin kuin koko ajan. Mä oon 22 ja mä oon muuttanut joku 7-8 kertaa silleen, niin kun mä oon asunut omillaan tai pois kotota. Ja sit mä oon vielä meidän perheen semmonen yleinen muuttamies, että kaikki, kelle nyt on joku muutto ollut, niin aina, että no Niko jeesaa. Nyt sit ehkä jos seuraava kämppä sais olla jo semmonen, missä vois sit olla pitempään, ei jaksa oikeesti muutella enää, on niin persseistä. Mutta mennään vähän reenailee ja mä vähän kuvailen reenipätkää ehkä. Katsotaan kuvaanko, muistanko, jaksanko. Tadadaa. Sitten, niin kuin äsken näkyi, niin ollaan tehty vähän rahoa Jaakobin kanssa. Ja tänään tehdään vähän lisää rahaa vielä ja tämän videon lopussa mä kerron sitten, että miksi me kerätään rahaa ja mikä juttu. Yes sure. Haluatko tulla mun vlogille? Jos on huonoa, niin ei hyväksytä sen. Joo, mä hyväksyn tän. Sitten on reeni treenattu ja tuolit viety. Mä en muista sanonko mä.
hain ennen treenejä sieltä Jaakobilta tuolit ja kävin myymässä ne pois ja sieltä saatiin taas 40 profiitti ja nyt mä tuon mun isovelille tän auton ja sitten se vii mut kotiin ja sai vielä Krestin yläkerran toimistolta vähän PR-paketteja tuoti saatu. Kävi hakee pakettiauton meille. Tänään muutellaan loppuun tai siirretään tavarat ja sit muuton jälkeen niin käydään viemässä ompelukoneen, otetaan siitä louva pois ja sit mennään varmaan vähän illasta vielä ulos tekee jotain. On niin hyvä sää, mut kuuma. Ja totta kai se kuuma myös on sattunut tälle päivään, kun pitää kannella tavaraa, mutta no can do. Tän videon lopussa mä kerron, että mihin me kerätään rahaa ja miksi me kerätään, miksi me tehdään. You want my dick, what? You want my heart, and we will never ever ever be apart. What are you saying? Look right in my eyes, in my first baby, yeah. Toi kalteri perseen. Äijä vittu. Paska on sit. Nyt on muutettu ja rahat ruinattu tälle viikkoon ja se oli semmonen vlogi tällä kertaa. Mä sanoin, että mä kerron, että mihin me ollaan Jaakobin kanssa ruinattu rahaa tällä videolla. Kerro sä Jaakob, mä en jaksa kertoa. Me ollaan menossa Lissaboniin ilman rahaa. Me vaan niinku sen takia kerätään rahaa, että me päästään sinne ilman rahaa. Tuli huonoa selitys. Älä vittu. Me ollaan menossa Lissaboniin ja Niko joskus keväällä laittoi mulle viestiä, että se oli niinku kiinnostunut tällaisesta haasteesta. Siis pitäisikö mennä? Katsoi jotain YouTube-videoita sveitsiläisiä ja sitten oli jotain. Sitten oli noin mikä Daniel Ahola ja Andreas Tolonen. Niin ne lähti ympäri maailmaa. Me kellattiin, että se on ehkä vähän liikaa meille ekaksi haasteeksi, niin päätettiin semmonen Lissaboniin. Ja nyt mulla on ruinattu rahaa ja myyty ompelukonetta ja tuoleja ja tiskikone vielä myynnissä ja mehulinko jos tarvii. Nyt meillä on rahat lentolippuihin ja lennetään tosiaan Berliiniin. Sitten meillä on tällä hetkellä, eikä varmaan enempää tehdä rahaa. Epäilen, ollaan aika väsyneitä tekee ja mulla on noita muuttohommia ja kaikkea. Sitten periaatteessa ihan freestylina. Meillä on 70 tyyli rahaa nyt, 80, jotain sinne päin. Lennetään Berliiniin. Ruvetaan tekee rahaa jotenkin ja yövytään jossain, syödä jotain. Meillä on rinkkaan pakattu jo riippumatot, et niissä varmaan nukutaan jonkun verran, jos ei päästä johonkin yöksi. Katsotaan mitä tulee. Meitsi on ainakin bulkannut tässä pari viikkoa etukäteen, että tullaan kuihtuun reissus, niin nyt on masua silleen, että voi vähän menettääkin. Joo, ja sen takia, mutta me ei olla mitään rikkaita YouTubettajia ja meidän pitää käydä töissä, niin meillä on vähän resurssit rajalliset, niin siksi me lähdetään vaan Lissaboniin ja tehdään täällä Suomessa rahaa, koska me ehditään sit oikeesti reissata. Tosiaan on, mitä meillä on pari viikkoa aikaa tehdä. Pari viikkoa. Siksi me kerättiin etukäteen nämä liput Berliiniin. Se nyt olisi vitun tylsä olla täällä Suomessa. Niin, kun mä ainakaan kehtaa niin määränsä enempää ruikuttaa täällä tai en mä jalkakuvia pysty täällä myymään sun muuta mitään. Joo, meillä ei ole naamakerrointa siihen, eikä hienoja kameroita, meillä on vaan puhelin. Joo, ja mä kuvataan sieltä jonkunnäköinen video. Katsotaan milloin se tulee. Se on varmaan hemo-projekti. Mut nyt musta tulee reissutubettaja.
Olisiko siinä? Shaama. Kiitos kun katsoit tän vlogi. Kommentoi alas. Tilaa kanavaa, että mä rupeen saamaan rahaa tästä joskus. Joo. Follaa, tikkaa, kikal, brrrmään, pam, pum, samalla mä dumalama.